Metsässä tulee hirmuinen rölli. On mulla metsässä tölli. Ja siellä mä asustelen. Ja sieltä mä hiippaan. Ole nyt hiljaa. Mä varjoissa hiiviskelen. Ja lattia seikyttelen. Ja se on vasta mukavaa, kun kaikkia pelottaa. Hei, onpas kaunista. Mitähän jos katselisin jonkinlaisen unen? Juu. En olekaan ennen kuljeksinut täällä päin. Onpas täällä hiljaista. Kummallisen aution tuntuinen metsä. Kukkasetkin rötköttävät ihan nuupalla. Mikäs ihmeen paikka tämä tällainen on? Sumupilvetkin roikkuvat joka paikassa. Tuolla sumun seassa näkyy jotain liikettä. Kukas täällä oikein laulelee? Kuka puhuu? Mutta hyvänen aika, kukas sinä olet? En ole nähnyt yhtään elävää olentoa moneen vuoteen. Minä olen Tuhma Rölli, suuresta röllimetsästä. Voi ei. Jos sinä olisit kiltti, niin olisit voinut pelastaa tämän kuolleen metsän. Miten niin? Kuinka tämä metsä on oikein muuttunut tällaiseksi? Se tapahtui jo vuosia sitten. Täällä oli ennen hyvin kaunista. Mutta sitten joku toi tänne mukanaan pahan ajatuksen. Ja se ajatus alkoi kasvaa ja tarttua ja vähitellen pahat ja ilkeät ajatukset, kateus, itsekkyys ja vallanhimo saastuttivat koko tämän metsän. Kaikki riitelivät ja punoivat juonia toisiaan vastaan ja lopulta kellään ei ollut enää yhtään ystävää. No, kyllä sitä sattuu kaikenlaista. Voi mokooma. Mutta missäs kaikki muut tämän metsän asukkaat ovat? Kaikki ovat lähteneet. Täällä ei ole pitkään aikaan ollut muita kuin minä. Kuule, Rölli, jos sinä voisit jättää tänne usvametsän jonkin kauniin ajatuksen, niin tämän metsän lumous haihtuisi ja kaikki muuttuisi jälleen kauniiksi. Mitä? Eihän minulla ole kauniita ajatuksia. Röllin täytyy olla tuhma. Minun on vähän vaikea kuvitella, ettei sinulla koskaan olisi kauniita ajatuksia. Ethän kerro kenellekään. Kyllä minulle joskus on tullut mieleen joitakin kauniita ajatuksia. Mutta aivan vahingossa. Mutta sinä voisit pelastaa tämän kuolleen metsän. Yrittäisit nyt. No, hyvä on. Minä yritän. Mitään ei tapahtunut. Mitään ei tapahtunut, vaikka minä kuinka ajattelen. En osaa ajatella kauniita ajatuksia. Mitä sinä ajattelit? Nuotiossa käristettyä lenkkimakkaraa ja makoisia karamelleja.
Kukaan ei pysty pelastamaan minua, eikä tätä metsää. Et kai sinä nyt vain ala itkeä. Aina kun joku itkee, niin minullekin tulee paha olla. Minä niin haluaisin auttaa sinua. Usva häipyy pois. Ja linnut alkavat laulaa. Ja kukat heräävät eloon. Rölli, sinä osasit ajatella kauniisti. Tämä metsä on pelastettu. Olen minä vain aikamoinen ajattelija.